Tervetuloa GoGolfin viikkoennakon pariin. Toimistolla ollaan. Täällä on valoa ulkona ja pimeä ja kylmä ja vettä sataa. Vähän alkaa golfkausi Suomessa. Ikävä kyllä. Ollaan loppumaan päin vielä. Varmasti tulee hienoja päiviä. Voidaan käydä siellä golfviheriöillä pelaamassa ne muutamat rundit. Mutta tällä viikolla golfmaailmassa meillä, varsinkin kilpagolfia seuraavilla, niin Portugal Masters on siellä ykkösjuttu Viaplayn kanavilta torstaista sunnuntaihin. Mielenkiintoinen lähtökohta. Roope Kakko, kolmanneksi viimeinen kisa Euroopan torilla tänä vuonna, ja rahaa pitäisi pystyä tekemään 60 000 euroa, jotta välttäisi Euroopan torin karsinnat. Tuttu Permonaro Roopelle sanoi, että siellä olisi ihan kiva olla kotoisen juttu, sama kuin mitä Floridassa talvisin harjoittelee samalta alustalta. Mikko Ilonen, ehdottomasti toisen viikon pelaaja, kolmannen viikon pelaaja. Viime viikolla palasi pienen tauon Downhill Links Championshipiin, vähän tukkosuutta, ei päässyt katista. Ilonen tällä viikolla todella potentiaalinen voittajaehdokas. Yksi kisa ennakkosuosikeista. Pelaa viime viikkoisen voittaja Oliver Wilsonin kanssa ja puolustaa voittajan David Linin kanssa. Joten TV-aikaa Mikolle on luvassa torstaina ja perjantaina varsinkin. Erittäin paljon kannattaa senkin takia katsoa. Mitä muuta? Me ollaan GoGolfin toimistolla yritetty parata maailmaa niin kuin aina. Meillä on tuossa todella isoja juttuja, isoja mullistuksia, uudistuksia ensi kaudelle entistä enemmän. Palveluita pelaajille, kentille. Kovaa duunia painetaan täällä roballa. Etsitään samalla uusia toimitiloja, vähän isompia. Et jos tiedätte jotain 120-154 toimistoa Helsingin keskustasta, hyvä iso neukkari ja muutamia hyviä työhuoneita, niin laittakaa tänne päin viestiä. Mutta hei, olkaa muutakin yhteydessä. Olisi kiva kuulla myös lukijoilta, mitä kaikkea toivotaan ja millaisia uudistuksia haluaisitte. Sivut ollut tänään hetken aikaa alhaalla. Siellä tehtiin pieniä korjauksia ja uudistuksia. Ne tulee nyt kehittymään tässä muutenkin loppuvuoden aikana jonkin verran. Tältä kertaa me sanotaan kuitenkin nyt hyvästi ja itse lähdetään kohti koripalloottelua. Ei muuta kuin loppuviikon odotusta kaikille.